No niin, tiukka runkosarja viimeinen peli, erä KV päätti 4-3. Lasse Salminen viimeinen peli, tiukkaa vääntöä, tiukka tappio. Miltä nyt tuntui ja miltä peli näytti kentällä? No, peli oli kyllä meiltä ainakin huono. Että me oltiin Jaala jäljessä koko ottelun ja kaveri voitti melkein kaikki yksinköiset. Ja mä en tiedä mikä siinä sitten jäänytti niin paljon, mutta no, häviö tuli ja tää loppui nyt tähän. Aika tyhjä oli, olisi se voinut paremminkin päättyä. Kiitos, otan sitten eräpää onnetta Teemu Kallinainen. Takanakin 0-2, mutta usko tekemiseen vissi oli ja miltä se näytti sitten tänään erän peli. No siinä oli itse asiassa ei huoletta mitään, vietiin 2-0 tilanteessa. 2-0 tilanteessa liikaa, meillä oli aika laadukas tekemistä, se paketti aika hyvin kaudessa ja nähti kaveria. Vaihtopäki silmistä, ettei tässä ole vielä mitään luovutettu ja jatkettu. Meillä oli mun mielestä aika laadukas tekemistä se eka erä. Taas oli vähän ruuti kuivaa siinä osittain, mutta nyt saatiin pidettyä se, mikä oli tärkeää, että se pysyi tasaisena se laadunvalvonta siinä toimi jätkillä itsellä. Vähän meni karkaa siinä tokaira alussa, mutta saatiin se pidettyä kasassa. Mielestäni se oli erittäin tasapainoinen esitys meiltä ja sitä kautta ansaittu luottu. Kiitos. Otetaan vielä Jani Helenius erältä. Mites kentällä? No kyllä se tuntui siltä koko ajan, että me oltiin jo ekas eräs. Luotiin paikkoja ja voitettiin 1-1, että se oli ihan hanskassa. Et siinä oli kyllä, niin kuin Teemu sanoi, niin luottavainen olo siinä 2-0 ja sitten saatiin aika nopeasti se 2-1, kun lähti sitä kautta rullaa. Loput oli vähän ehkä pakko voitettu niistä, mutta otettu aika thrillerit on loppuun. Toistu, kiitos tästä peliä. Kiitos. Tuon vapaiden kysymysten aika sitten, niin otetaan sieltä yksi teemme. Tämä KV-valmennukselta, miltä valmentajan silmin näytti illan upeaa? Enemmättä yksityiskohtia, mistä ehkä johtui. Otettiin 2 erää huonompia tänään. Miten sitten? Muutettiin karvaus viimeisen erään ja vähän tuon kairan loppuun, niin saatiin paremmin pelistetietoa. Saatiin momentumi. Ja tasoituspaikat, niitä paikkoja oli ihan riittävästi tasoittaa tämä peli. Osittain varmaan johtui siitä, että ei passi voitu kyllä tuon viimeisen erään, että rupesi tulla johtoon. Mikä ei varmaan Teemua jo ollut, mutta näin ne usein käy. Mutta ei sitten riittämään tasoitukseen asti, että lähelle tultiin. Piti ottaa aikalisen siinä lopussa, mutta ei vittu, kun ei satana tullut katkoja. Mettiin viimeinen pari minuuttia aipakkaa. Että ja sitten se viimeinen kortti sieltä kääntämättä ja niitä ukkoja kentälle ketään. Mun olisi ottanut aikalisen siihen, kun siinä oli se parin pohjantteen ja momentum, mutta sitten mä en taas onnukkaan. Joo, mutta siinä ei tosiaan tullut katko, niin me ei saatu sitten sitä. Ja mutta parempi joukkue yleensä voittaa nämä pelit ja tänään erä oli ton verran parempi. Tuomareita yleensä moitetaan, mun mielestä ne oli helvetin hyvät tänään tämmöisen otteluun. Hyvä tasainen tuomaripari. Joo, se linja oli alusta asti eka 50 aikana, kun siinä otetaan se linja, niin nytkin se oli selkeästi tarkka. Niin se pystyttiin pitämään koko peli. Se oli hyvä linja. Lisää. Mites Teemu, oliko kumpikaan niin kestävyyspuolella parempi? Näyttikö, että kummallakaan ryhmällä olisi alkanut painaa? No, en mä tiedä. Ehkä tuolla yksittäisen meillä on molemmilla Japin kanssa ryhmässä on kokeneempia kavereita ja sitten on niitä, jotka ei ole ihan niin laadukasta alusta asti kautta saanut rakentaa itselleen. Varmasti se on vähän sellaista nuorella tanssia yksilöiden kanssa tuolla varsinkin kun se tiivistetään tällaisissa peleissä loppuun kohdalla. Siellä saa aika tarkkaan katsoa, että ketä siellä pelaa riippuen pelitilanteesta. Ja näin, että en mä näe sellaisen niin kuin ryhmänä niin isossa kuvassa, mutta ehkä siellä yksilöillä molemmilla oli sellaisia, jotka loppuun kohden sitten ei pystynyt pitämään sitä tasoa, millä ehkä aloitti, mutta se, että ne kokeneet jatket yleensä pelaa, niin pystyy säästelemään ja pelaa fiksusti sen lopun, niin se tietysti valmentien kuuluu ottaa heitä järkevästi pelottamaan. Mielestäni se oli toimiva kombinaatio tänään ainakin meillä,
seurannut siinä vastustajayksilöitä, että kuka siellä tippasta kukaan. Niin. Teemulle vielä maalivahti pelistä. Järvihän oli taas loistava, niin erittäin usein Strandberg epätasainen kausi, mutta muusin mä tänään erittäin paljon isoja. No joo, mun mielestä vähän niin kuin joukkueen linjaa, että meillä oli tänään aika hyvä keskittyminen tai tunnetason nosto tähän peliin. Tietysti panokset palveli sitä tarinaa, mikä tuohon oli helppo rakentaa ympärille. Että varmasti ihan siinä sama kuin kaikki muutkin pelaajat tänään, niin pelasi aika hyvällä tasolla ja näki silmistä, että tänään se keskittyminen oli hyvällä tasolla ja voisin kuvitella. Itse olen maalissa ollut, niin itse niin paljon pelannut, mutta hyvä se keskittyminen ja semmoinen henkinen tasapaino ja semmoinen usko, että se niin voi tehdä ihmeitä tuossa kassarivoimissa. Se on aika hyvän näköistä se tekeminen ja semmoista varmaa työskentelyä myös meidän päässä. Tämä on ihan saada ylpeitä olla omassa maailmassa. Tämä on hyvin tärkeissä paikoissa, niin kuin Jopi sanoi pelin lopussa, niin sanottu siinä paikassa, mitä piti siinä vaiheessa ottaa. Vielä Helmi, mitäs kokemuksen merkitys tänään? Mä odottelin, että erään kokeneemmat kaverit nousee tänään esiin ja siltä nyt näyttikin, että kuinka paljon se helpottaa tämmöisessä pelissä, että kun täällä on enemmän isoja pelejä? No totta kai se helpottaa sitä, että tietää miten näihin valmistaudutaan ja ei nyt hirveästi maailma tärkeä kuitenkaan, että siitä saa enemmän niin kuin virtaa ja uskallusta ja jopa itseluottamus oli tänään paljon parempi, mitä normaalisuudessa sarjapelissä. Jos tietää sen pelin tärkeyden, niin mä saan ainakin itse siitä niin tosi hyvän fiiliksen aina. Ei onnen niin kyllä. Mitäs erään puolesta näette, että olisitte voineet playeripaikan jo viime sunnuntaina varmistaa? Niin tämä kyseinen viikko, niin oliko hyvä vai huono juttu, että joudutte painaa vielä täysillä vai? Ihan muuta sanoa tässä vaiheessa. Tämä oli raskas viikko. Ei tähän hommaan lähdetä, jos ei ole valmis tekemään töitä loppuun asti. En muuta ole mitään muuta sanottu. Ketä uskot, että teet valitsee? Ei kiinnosti tänään yhtään. Saatko teille vielä kyssäriä, että mitkä jää nyt päällimmäiset fiilikset pitkä ura takana ja täällä se päättyy? Ei, niin kuin mä sanoin tuossa, että joo, se olisi voitto tänään otettu, mutta ei sitä nyt tullut, niin hienot vuodet on ollut, onko ne nyt 13 sitten ollut. Ja saanut pelata hyvien kavereiden kanssa ja hyvien valmentajien. Ja kiitos vaan kaikille pelikavereille ja valmentajille ja organisaatioille ja sitten tietysti vastustajan pelaajille. Kiva on ollut. Mulle ei muuta. Kiitoksia ja onnea varsinkin Lasselle ja muille.